Tässä on ensimmäisenä nyt meidän, meidän, statement, eli yritys on perustettu 10 vuotta sitten ja 12 vuotta sitten syntyi idea. Oikeastaan ei syntynyt idea, vaan syntyi, syntyi ajatuksia. Ja ne ajatukset ei ollut mitään hirveän, hirveän, hirveän herkullisia tai mukavia ajatuksia. Mä jossakin vaiheessa pystyin, katsomaan maailmaa, yritin katsoa sitä ylä, itseni yläpuolelta ja ulkopuolelta. Ja sen takia haluan niin painottaa tätä, että me huudetaan täällä niin, niin kuin muutoksen mukaan, ja toisaalta me ehkä odotetaan, että se muutos tuodaan meille jostakin, ja me tehdään hienoja, hienoja ö, systeemejä, ja ö, ö, hiotaan niitä loppuun asti. Me jotenkin ulkoistetaan se, se toiminta pois, ja ensin yritetään tehdä sen jotenkin muuten kuin itse tarttumalla asioihin. Ja mä oikeastaan peräänkuulutan sitä, että mitään muutosta ei voi tapahtua, jos ei se ensin tapahdu ihmisten korvien välissä se muutos. Ja miten se saadaan sinne korvien väliin se muutos, niin, niin, se on tietenkin pitkä prosessi. Mutta mä väitän, että tällä hetkellä kuitenkin meillä on niin paljon tietoa olemassa, että se varmasti jokaisen päässä se muutos muhii. Toiset on vähän vähän etukenossa ja toiset tulee vähän sieltä perästä. Mutta varmasti kaikilla on selkeä suunta, että näin me ei voida jatkaa ja sen takia mekin varmaan kaikki täällä tänään ollaan. Et paljon on tämän kymmenen vuoden aikana tapahtunut, tai 12, puhun aina 12 vuodesta, koska ennen yrityksen perustamista oli kahden vuoden prosessi, jolloin voitte uskoa siihen aikaan, Ilmapiiri oli vähän toinen kuin tänä päivänä, että kyllä monelta ovelta käännytettiin pois, kun mä yritin sanoa, että ajattelin tehdä bisnestä vanhoilla vaatteilla. Et se ei ihan mennyt läpi. Sitten mä totesin sen, että mun ei auta mikään muu kuin todistaa, että se on mahdollista. Sitten ehkä mua kuunnellaan. Ja kiitos siitä. Eli, taustaa tausta on se, että miksi, miksi niitä ajatuksia heräsi, niin tässä on nyt ihan selkeästi, tämä on varmaan faktaa niin kuin kaikille, mutta mä haluan sen takia puhua tästä, koska jokaisessa on, jokaisen päässä on se oma prosessi varmasti menossa. Ja mä oon mulla on tausta ja tekstiiliteollisuushan on yksi maailman saastuttavimpia teollisuuden aloja, Toisaalta me voidaan miettiä sitä, että kuinka paljon meillä on liikaa tekstiiliteollisuutta siihen tarpeeseen nähdä, mitä tässä maailmassa on. Joku on arvioinut, että se on ehkä 90-kertainen. Väittäisin, että se on vielä enemmän. Me voidaan jokainen katsoa vaatekaappiimme ja todeta, että kuinka, kuinka paljon näistä oikeasti tarvitsen. Vai onko se vaan, että olen ostanut näistä halusta vai tarpeesta? Miehet voivat nyökkytellä ainakin tällainen niin vaimojen suhteen. Että joo, joo, näin on. Mutta se, että miten, minä, joka oli ollut siinä bisneksessä, niin miten mä voin tehdä sillä omalla osaamisalueellani toisin, jotta pystyttäisiin vähentämään sen jätteiden määrää. Ja toisaalta sitten e, e, niin, että ei käyttäisi niitä neitsellisiä raaka-aineita. Ja niin kuin tuolla muotibisneksessähän on raadollista se, että kun tietty päivämäärä menee umpeen, niin sitten tuotteesta tai materiaalista tulee silloin vanhaa ja käyttökelvotonta, koska se on edellisen sesongin tuote. Ja tämmöiset asiat niin raastaa ihan, ihan hirveästi. Sitten ne myydään tuolla alennusmyynneissä pois. Et se ei ole kovin kestävällä pohjalla. No ensin oli pelkästään niin kysymyksiä ja ongelmia ja tuskaa siitä, että, että mitä se on. Ja onko sillä mitään merkitystä, mitä yksilö tekee. Että saako sillä muutettua, muutettua niin sitä virtaa. Mutta mulle henkilökohtaisesti on ollut äärettömän ääretön helpotus se, että yhtenä päivänä mä vaan tajusin sen, että mun ei tarvi muuttaa koko maailmaa, riittää kun mä muutan itseni ja toimin sen mukaisesti, minkä näen niin kuin oikeaksi. Ja se on ollut hirvittävä helpotus. Ja on ollut ihan äärettömän ihanaa tehdä tätä työtä, vaikka välillä se on ollut raskasta, mutta mä teen sitä niin kuin, niin kuin sydämelläni ja mä toivon, että kaikki löytää sen oman, oman tekemisensä. Ja yksi, mikä auttaa minua hirveästi, on myös se, joka tässä on tullut, tullut muutamilta, jotka on sijoittaneet myös meidän yritykseen, niin se, että, että, miettii sitä, että mitä se lapsen lapsi kertoo 60 vuoden päästä, mitä hänen isoäitinsä tai isoisänsä teki. Niin siinä on mun miettimistä niin kuin kaikille, että mihin suuntaan me ollaan henkilökohtaisesti oltu viemässä tätä maailmaa niillä on merkitystä niillä asioilla. Se, että me, kaiken sen pohdinnan jälkeen, niin, niin halusin tuoda ihan tämän liikeidean tähän, koska tämä sisältää niin paljon sellaisia asioita, jotka oli siinä ajassa erilaisia kuin tänä päivänä. Oikeastaan niin kuin peilaten sitä, että, että miten tämä maailma on muuttunut kymmenessä vuodessa tosi paljon. Siis käytöstä poistetut materiaalit on ollut ensi, se niin kuin ensimmäinen tietenkin se meidän lähtökohta kaikessa, mitä me tehdään. Mutta se, että se pitää olla ajan henkeen sopiva ja se, että se kuluttajan pitää olla vastaanottavainen sille. Ja se, että täällä on ollut hienoja puheenvuoroja tänään, mutta se on mielestäni ainakin vielä tähän mennessä niin kuin unohdettu se, että kenelle me niitä tuotteita tehdään ja minkä arvosia ne on sinne sille vastapuolelle. Ja mä uskon, että mitä enemmän ihmiset valistuu ja tiedostuvat ja haluavat muuttaa kulutuskäyttäytymistään, niin totta kai siellä on merkitystä sillä. Siitähän on hyviä viitteitä jo näkyvissä ja varmasti tulee edelleen lisääntymään, että halutaan tietää, että mistä ja miten tuotteet on tehty. Se, että meidän kansainvälistyminen oikeastaan alkoi siitä, että meillä oli pakko lähteä rajojen ulkopuolelle, että se segmentti, mikä tässä maassa oli 2000-luvun alussa, oli tosi ohut tämmöiselle ajattelulle. Me nähtiin, että ne on, ne on niin kuin isoissa kaupungeissa tiedostavat nuoret aikuiset nuoret. Mutta se, että mitä on tapahtunut kymmenessä vuodessa, niin me voidaan nähdä, että, että hurjan paljon. Vaikka se, että niitä polkuja tallatessaan tuntuu aina, että kaikki tapahtuu niin tosi tosi hitaasti. Ja kyllähän me ollaan niin kuin aika, aika perässä. Me ollaan perässä niin kuin tämän ekokatastrofin lähenemisen takia, ja sitten me ollaan perässä niin kuin kilpailukyvyllisesti muita maita. Et on tässä juoksemista. No, tämä nyt on tietysti ihan pelkästään meidän bisneksessä, mutta se, että siis ei meidän bisneksessä, mutta että, että se kohderyhmän tarpeet pitää huomioida. Että, että nythän on nähty myös, myös ilmiöitä, että ollaan lähdetty niin kuin ekologisuuteen ja ajateltu, että, se on, että siellä ei ole sitä liiketaloudellista kannattavuutta tutkittu kunnolla. Ja toisaalta sitten ei ole myöskään ne tuotteet välttämättä ollut funktionaalisia, vaan ne on tehty vain sen takia, että nyt tämä ekologisuus on niin injuttu. Niin, niin in Eli kyllä kaikki kaikki raja-arvot pitää olla, tai kaikki taustat pitää olla kunnossa, että tämä on kuitenkin valisaarvo. Heti aluksi me ollaan otettu eettisyys, ekologisuus ja esteettisyys meidän, meidän kolme eetä, vastuullisuus, avoimuus ja vaikuttavuus. Mutta nehän ei vielä riitä, että ei sitä tuotteesta saa haluttavaa näillä periaatteilla, vaikka kuinka teki sitä eettisiä ja ekologisia tuotteita, ne olisivat kuinka funktionaalisia ja hyviä, vaan siellä pitää, olla, <coughs> siellä pitää olla niissä tuotteiden sisällä jotain muuta. Se on tavan hyvää designia, laatua ja se pitää olla hyvin brändätty. Ja tässähän tilanteessa me ollaan oltu etuoikeutettuja, mä oon ymmärtänyt se vasta vuosi sitten, että me oltiin etuoikeutettuja, kun me oltiin ensimmäisiä, meistä kirjoitettiin ja meitä tuotiin mediaan, vaikka se oli raskas ja kivinen tie, mutta se, että ne jotka tulee perässä, niin niiden julkisuusarvo ei ole enää sitä luokkaa kuin mitä meidän on ollut. Se, että onko tässä kysymys uudesta innovaatiosta vai vai onko tässä kysymys siitä, että otetaan se maalaisjärki uudelleen käyttöön ja ajatellaan niitä asioita ihan, unohdetaan kaikki, kaikki kaaviot ja strategiat ja otetaan se järki ja mietitään, mihin lopputulokseen silloin päästään. Se on aika lyhyt kaava, mutta se voi olla se lopputulos ihan sama. Et mä toivon, ja se mikä on täällä tänään kahdessa puheenvuorossa tullut esille, on minusta ollut äärettömän hyvä, hyvä, se, että ruvetaan töihin. Et nyt olisi niin kuin aika alkaa oikeasti tekemään töitä niin että asioiden eteen. Että me ollaan vähän niin kuin ihmetelty ja haettu, ja onko tämä nyt näin, ja meneekö tämä varmasti näin, ja soraääniä ja epäilijöitä on kuullut, mutta nyt mun mielestä on ihan selvä, selvä paana edessä sen, kun tehdään vaan. Ja se, että nythän on, on nämä, nämä, lainsäädännöt ja sopimukset, ohjeistukset, jotka auttaa meitä yrittäjiä tietysti tiettyyn oikeaan suuntaan, myös niitä yrittäjiä, jotka ei varsinaisesti ovat tässä bisneskeessä vielä, mutta auttaa sinne päin. Mutta olen sitä mieltä, että niiden pitäisi olla todella paljon voimakkaampia. Samoin sitten rahoituksen puolellahan alkaa olla kaikki aika hyvin. Että vaikka meille silloin aluksi näytettiin ovea, niin kyllä me ollaan nyt onneksi saatu, saatu myös, myös, tähän, tähän tukea tähän meidän toimintaan. Mutta se, että yksi, me, yksi, pointti meillä vielä on, että miten me saadaan se kuluttaja, joka ei välttämättä ei ole valmis tämmöisiin tuotteisiin. Ajatuksellisesti kyllä, mutta sitten kun siellä on se toisessa vaakakupissa se rahapussi, jossa ei ole paljon niitä euroja, niin se, että miten me saataisiin tasattua tätä, tätä väliä, mikä use, useasti on tämmöisen kestävästi tuotettujen tuotteiden välillä. Se ei aina välttämättä ole niin, mutta, mutta joissakin tapauksessa Ja se, että nythän me ollaan kehittämässä paljon sitä puolta, että siellä ilman muuta niin on paineita niiden tuotteiden, että ne on on hinnaltaan hintavampia kuin ns. normaalisti tehdyt tuotteet, tai, tai siis tämmöisen pitkän vanhan kaavan mukaan tuhlailevasti tehdyt. Ja mä oon sitä mieltä, että meillä on mekanismeja, sitä varten on jo olemassa. Mä ihmettelen oikeastaan, että niitä ei käytetä. Meillä on niinku, niitä voisi eri verokannoilla, eri, erilaisten tuotteiden. Siis jos me katsotaan sitä historiaa jälkeen, mikä siellä on takana, niin mehän voitaisiin sillä systeemillä pisteyttää niitä ja ohjata sitä kulutusta kestävämpään suuntaan tai auttaa sitä. Selkeästi se on, on, tulemassa sieltä, mutta mä uskon, että se on aika hidas prosessi ja sitten on kuitenkin aina niitä, niitä kuluttajia, jotka sitä valintaa tehdessään valitsee sen edullisemman, vaikka ne muut arvot olisivat siellä toisella puolella. Eli tästä on selkeästi uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Kaikki me ollaan varmaan sitä mieltä, että näin on. Et me, et ne, ne on ma, enemmänkin mahdollisuuksia nämä lain puoleltakin tulevat säädökset kuin, kuin, niin kuin tuskaa yrittäjille, koska jossain vaiheessa mun mielestä silloin 2000-luvun alussa, kun niitä alkoi tulemaan, niin ne koettiin yrittäjäpuolella aika niin kuin ahdistavina joissakin piireissä. Ei nähty sitä, että se on myös mahdollisuus. Koska kyllä ne, jotka nyt on ensimmäisten mukana lähdössä, lähtenyt, lähtenyt tänne ekologiseen ja eettiselle linjalle, resurssitehokkuuteen näihin asioihin, niin kyllä ne on selkeästi ne, jotka tulee tulevaisuudessa sen potin niin kuin sieltä voittamaan. Sitten on nämä seurailijat, ja sitten on ne, jotka ei reagoi vielä tänä päivänä mitenkään, niin ne, mä uskon, että kuluttajat tulee äänestämään rahapussillaan pois kyllä markkinoilta tällaiset. Ja se, että on kannattava liiketoiminnan lisäksi, niin, niin meidän pitää tehdä se, Meille, meidän on järkiperäiset syyt tehdä sitä meidän ekologisuuden kannalta, mutta se, että Asia, joka on pitkälti mun mielestä niin kuin unohdettu keskusteluissa, on, on niin kuin meidän moraali. Me puhutaan vastuusta, mutta vastuu voi mun mielestä vähän, vähän niin kuin siirtää ulospäin. Mutta sitten kun me puhutaan moraalista, niin se moraali tulee paljon henkilökohtaisemmaksi. Ja se, että jokainen tekee päivässä. Ehkä, ainakin kymmeniä kulutusvalintoja, niin se on niin kuin se ensimmäinen. Ja mitä jokainen voi työnsä kautta tehdä ja edistääkseen näitä asioita, niin se on ihan älyttömän paljon. Ja se, se, on, se on itse asiassa kaikki se, mitä me edes voidaan tehdä. Me, me työmme ja kuluttamisen kautta muutetaan tätä maailmaa. Olikohan täällä vielä jotakin? Täällä oli tällainen kuva, joka on tarkoitus herättää siihen, että, että meillä on mahdollisuus onnistua. Meidän pitää nähdä se avoimena tikkatauna ja mahdollisuutena ja kannustaa toinen toisiamme tekemään sellaisia asioita, jotka edistää ekologisuutta. Kiitos.